Olen tässä pikkuhiljaa lähdössä postissa käymään. Harmi, kun täällä on nyt niin paljon tällaisia tässä on joku USP-johto. Mä oon nyt vähän kallellaan, antakaa se mulle anteeksi. Kallellaan on kiva välillä olla. Toi tonne. Vittu, mun on muuten tätä Nokia-kamaa yllättävän paljon. Päivän postikatsaus. Katsotaan, mitä täältä löytyy. Täällä on joku lähettänyt mulle. No tää on joku mainos. Kolikkopelit. Eikä ku mikä tää on. Täällä on lähetetty mulle tällainen. Lämpimin terveisin. Tässä on monta nimeä. Risto, Joonas, Erik. Onks toi Ulpu, Laura, Antti. Joulupeli. Kolikkopelit. Täytyy käydä katsomassa, mikä tuo juttu on. Kiitos. Kiitos kortista. Tää on kultaista joulua ja onnellista, onnekasta vuotta 2015. Kolikkopelit toivottaa. Ja täällä on ihan nimet alle. Kiitoksia siitä. Pitkää ikää kolikkopeleille. Täällä on joku oikein nuollut kunnolla. Finland, yksi luokka. Tampesterista tullut. Mitähän täällä on? Millähän tän saisi nyt auki tämän kirjekuoren niin, että otetaan se tällaisella kynällä auki. Mitäs täällä on? TV7 saatana tällainen tunnus. No mä en hirveästi sit TV7 kyllä katteli. Sitten täällä on näköjään rahaa. 35 senttiä. Kiitos. Siinä oli tämän päivän postit. Eikä mulla muuten itse asiassa näy mikään TV7. Mä en netistä kattele juurikaan mitään. Pitäis joku kone laittaa. Pitäisikö Pasiradiollakin olla tällainen TV-Pasiradio-lätkä? TV7. No, se oli TV7. Saatana. Ja näin. Sitten mun pitäisi tosissaan lähteä, mun pitäisi lähteä viemään tämä kirja. Täällä on nimikirjoitus. Sitten on pari tällaista. Tässä on elektroniikkaa, tässä ei ole painoa näköjään ollenkaan. Sitten tässä on 2,3 kiloa jotain, en tiedä mitä. Meidän täytyy lähteä käymään siinä vitun niin ihanassa postituslaitoksessa. Postituslaitokseen pitää lähteä. Sitten siellä on yksi sellainen paketti, mistä ihmeellistä sinänsä, mutta ei ole kuulemma tunnistettava paketti. Pitää hakea kuulemma koodilla. Mennään hakemaan.